hermostunut. Sinähän et ole nähnyt. Kultakala tulee esiin tietyissä olosuhteissa ja se tapahtuu Kaventaa mahdollisuuksia. ja pitää olla tyyli. Järjestettäisiin edes kareita, No voi. joita isoissa ei tiedä. Ja se tapahtuu harvoin. En ymmärrä. Kultakala voi nähdä Vähän. No voi. on eräitä muita pidettyjä, joita isoisä ei tiedä. Niin että onnea tarvitaan, että kultakala. Kaventaa mahdollisuuksia. Ja pitää olla tyyli. Järven pintaissa edes kareilla. No voi. Isoisä ei tiennyt. Niin että onnea tarvitaan, että kultakalan näkisi. Sinähän et ole nähnyt. Kultakala tulee esiin tietyissä olosuhteissa. Ja onnea tarvitaan, että kultakalan näkisi. Sinähän et ole nähnyt sitä. Kultakala tulee esiin tietyissä olosuhteissa. Ja se tapahtuu harvoin. En ymmärrä. Kultakala voi nähdä ainoastaan loppukesästä. Mitä aurinkoinen iltapäivä sateen jälkeen. Se kaventaa mahdollisuuksia. Ja pitää olla tyyli. Järven ja se tapahtuu harvoin. En ymmärrä. Kultakala voi nähdä ainoastaan loppukesän aurinkoinen iltapäivä sateen jälkeen. Se kaventaa mahdollisuuksia. Ja pitää olla tyyli. Järven pintaissa edes kareilla. No voi. On näitä muitakin ehtoja, joita isoisä ei tiedä. Onnea tarvitaan. Voi. Muitakin ehtoja, joita isoisä ei tiedä. Niin että onnea tarvitaan, että kultakala näkisi. Sinähän et ole nähnyt. Kultakala tulee. Minä olen kasvitieteilijä. Kultakala tulee esiin tietyissä olosuhteissa ja se tapahtuu harvoin. En ymmärrä. Kultakala voi nähdä ainoastaan loppukesästä. Tähän aikaan. Pitää olla aurinkoinen iltapäivä sateen jälkeen. Se kaventaa mahdollisuuksia. Ja pitää olla tyyli. Järven pintaissa edes kareilla. No voi. On eräitä muitakin ehtoja, joita isoisä ei tiedä. Niin että onnea tarvitaan, jotta kultakala näkisi. Sinähän et ole nähnyt. Tulee esiin tietyissä olosuhteissa. Se tapahtuu harvoin. Kultakala Tähän aikaan. pitää olla aurinkoinen iltapäivä sateen jälkeen. Se kaventaa mahdollisuuksia. Ja pitää olla tyyli. Järven pintaissa edes kareilla. No voi. On eräitä